Eero Aho teki mun mielestä loistavan työn rokkana. Mm. Ja aika hyvä käästäys muutenkin, että siinä oli muutamia semmoisia, niin kuin esimerkiksi just tota, no Aku Hirviniemen kanssa mulla oli aluksi ongelmia, sen takia, että mulla tuli koko ajan siitä putous mieleen. Mihin tässä sitten ollenkaan lähdetään? Missä helvetti asti? Mm. Sillekin onnistuttiin tekemään mun mielestä muutamia aika hyviä semmoisia herkkiä kohtauksia, muun muassa just tämän tota, venäläisen naisen kanssa, tai karjalaisen, en tiedä. Ja sitten tota noin, no, nyt mut katoaa nimi. Toinen putoustyyppi, joka on kyllä napapiirin sankareissa näytellyt. Mä en tunne suomalaisia näyttelijöitä juuri ollenkaan. Joka tapauksessa, joka esitti tätä, onko se Luutnantti Koskelaa, joka kuoli sinne ojaan. Siis heitti kasapainoksen. Niin, joka on siis ollut puhtaasti koomikko alun perin, aloittanut tosiaan putouksessa. Mutta mun mielestä aika kova, niinku semmoinen uskottava oloinen draamanäyttelijä. Mutta siihen se sitten, siihen kauniiseen kuvaukseen, hyvään castingiin, niin siihen se sitten mulle niin kuin jotenkin jäi. Mm. Et ei mulla tuntemattomasta herännyt mitään suuria tunteita, eikä mulla tullut semmoinen olo, että tämä on jollain tavalla kansallinen merkkiteos, eikä mulla tullut semmoinen olo edes, että tämä olisi omistamisen arvoinen elokuva. Joo. Et se oli sinänsä hyvin, mun mielestä se kuvastaa niin kuin, tavallaan siihen pisteeseen, ollaan Suomessa päästy, jossa osataan teknisesti tehdä hyviä elokuvia ja se näyttää hyvältä. Ja käsikirjoitukset alkaa olla parempaa laatua kuin mitä ne oli aikaisemminkin. Mutta sieltä silti puuttuu se semmoinen terä, joka tekee niistä elokuvista oikeasti elokuvallisesti tosi hyviä. Joo. Siis mä itse laskin siinä sen leffan aikana, että kuinka monta kertaa mulle tulee vähän tippa linssiin ja kuinka monta kertaa mulle tulee kylmät väreet. Ja muistaakseni se meni niin, että 2 kertaa tuli tippa linssi ja 3 kertaa kylmät väreet, joka mulle oli semmoinen, että oho, koska mä en oo, toi oli vähän semmoinen ikävä sanoa, mutta ennen kuin mentiin katsomaan sitä, niin siinä oli vähän semmoinen velvollisuuden tuntu, että no hoidetaan tää nyt alta. Mm. Et en mä sillä lailla odottanut mitään hirveästi, mutta se oli yllättävän koskettava. Ja siis se just, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että mua tosiaan yllätti just se, että kyllä toi itselle, mun mielestä toi niin kuin ikään kuin ansaitusti saa ne pari lisäpistettä ihan vaan sen takia, että se on se tarina itsessään. Jos toi olisi fiktiota, niin eihän se sitten olisi elokuvana mitenkään ihmeellinen, mutta just se, että koska tässä kuvataan jotain, mikä on oikeasti tapahtunut, niin se mun mielestä tuo sille lisää semmoista niin kuin gravitasta. Mm-hmm. No mun tapauksessa valitettavasti mulle ei kumpaakaan olisi tapahtunut kertaakaan. Joo. Ja mä puhuin tosiaan taas seurueessa me ollen 3. henkilön kanssa tästä asiasta. Ja hän sanoi sitä, hän on nähnyt siis molemmat aiemmat ja etenkin sen vanhemman Edvin Laineen version useamman kerran. Ja sanoi, että siinä niissä on tunnetta. No. Että hän odotti, hän taisi kysyä sultakin, olisiko paperia mukana, että jos tulee tippalinssiin. Joo, Ja hän sanoi, että ei tullut kertaakaan. No. Että hänelle ei tullut siitä, että hän ei kokenut, että se kosketti hänet erityisesti millään tavalla. Ja hän oli varautunut siihen. Mm-hmm. Ja hän odotti, hän sanoi, että hän oli odottanut sitä, että jotain tämmöistä tapahtuisi. Joo. Mä en itse nyt ole elokuvissa mä en ole yleisesti ottaenkaan mitenkään erityisesti tunteileva ihminen. Mutta elokuvissa, jos elokuva on hyvin tehty, niin ne onnistuu välillä vetoamaan mulla siihen, että mulla tulee se, niin kun tulee tavallaan se tippalinssi ja tulee semmoinen olo, että tässä tehdään jotain. Ja mun mielestä toi oli niin keskinkertainen tuotos, että siinä ei missään vaiheessa tullut. Et ne asiat, mitä mä siinä ihailin, oli just nimenomaan Eero Ahon roolityön rokkana. Mun mielestä sitä on varmaan sitä
mietitty tosi pitkään. Se oli hyvä. Kuvaus oli kaunista. Tarina nyt on se, mitä se on. Siis sehän perustuu kuitenkin romaaniin, joka Tuntematon sotilas romaaninakaan ei mun käsittääkseni kuitenkaan ole mikään, ei se ole edes Väinö Linnan paras romaani. Se on tietyllä tavalla niin kuin lähtökohtaisesti ollut jo vähän semmoinen suomalaisuuden postikortti, jossa on eri puolilta Suomea, otetaan joka ikinen murre. Kyllä. Ja sit sinne tulee niitä tyyppejä. Ja sit ne kertoo semmoisia kaskuja siitä, että millä tavalla, mitä niin kuin suomalaisuus siinä vaiheessa on merkinnyt. Meillähän se hernekaveri ja ehtii, mutta turha on työssä. Ei siinä kannata suuta soittaa. Samanlaisessa kusessa tässä oltu kuin muutkin. Ja ensimmäistä komppanista meni keittiömies. Piruako ne ensimmäiseen komppariaan sen osoitti? Meillähän se olisi pitänyt tulla. Ellei ruoka kelpaa voi jättää syömättä. Se ei ole velvollisuus. Helvetin keskona se siinä kukkoilee. Ja sitten esitellään suomalaista metsämaisemaa ja vihulaisen paineen alla sietämistä. Mutta ei se niinku tarinallisesti, jos ajatellaan niinku Aristotelista tapaa tarinallisesti, jossa on niinku alku, keskikohta ja loppu, niin ei se ole siinä suhteessa mun mielestä mitenkään erityisen ansiokas. Et se on enemmän vaan sitä, että käydään läpi sitä aikaa, kyllä, mitä siinä, ja miten sitten kävi ja niin edespäin. Et mun mielestä siihen ei ole, siitä huolimatta, että oikeassa elämässähän tämmöisessä asiassa ei ole olemassa, siis oikeassa elämässä ei ole tarinankaaria siinä mielessä, että nyt niin kuin joku tarina alkaa ja on keskikohta ja loppu. Tämä on kaikki niin kuin sitä illuusiota, mitä teatteri tai elokuva tai kirjat on meille luonut. Mutta et silti usein semmoisista elokuvista, jotka tehdään kuitenkin oikeista tapahtumista tai siihen perustuvista tapahtumista, niin nekin yleensä kehystetään jollain tavalla tuollaisella tarinalla. Ja mun mielestä Tuntemattoman sotilan tarina ei ole erityisen ansiokas. Siinä ei ole niin kuin mun mielestä semmoista samanlaista kaarta kuin mitä siinä voisi olla. Joo, siis jos miettii, että mitä kaaria tuossa on, niin yksän on se Rokan tarina. Ja Rokka on mielenkiintoinen hahmo, koska sehän on vähän semmoinen niin kuin Suomen Rambo tietyllä tavalla. Ja siis siinä on ne kaksi elementtiä, jotka on, yksi niistä on se, että se on tosi tottelematon upseereja kohtaan. Olitte vastannut röyhkeästi Westerkuutantille. Olen saanut kehoituksen rangaista teitä. Älä kuule, ukko, perkele, ala pitämään veljäis miukansa. Tiedät sinä, että minun raskaan oleva ja itse luista kannaksen. Ja siihen mukoma vähäilyinen meinaat panna minut laittelemaan kiviä sinun polkuille. Sitä ei kiinnosta se koko niin kuin armeijan semmoinen tietty niin kuin hierarkisuus ollenkaan. Plus, että sitten samalla se on ilmeisesti ihan tämmöinen supersotilas melkein, joka on... Mä mietin sitä, että niin kuin mikä tämän... Ja mulle tuli väistämättä mieleen Rambo tarinana, koska Rambohan on myös supersotilas ja sitten vielä Rambo kakkosessa lähtee pelastamaan. Mun on vaikea sulattaa tätä Ramboa tässä yhteydessä, mutta joo. Lähtee pelastamaan siis sillain niin kuin redemption story, että hakemaan ne niin kuin kadonneet veljet sieltä Vietnamista takaisin. Man was the best combat vet I've ever seen. His mission. To locate American POWs in Vietnam. Think you'll find someone? POWs? Doubtful. Miksi laittaa tuommoiseen kirjan, kun ne kaikki muut hahmot on, eihän niistä kukaan ole mitenkään erityisen, ne on vaan semmoisia niin kuin... Ne on oman alueensa karikatyyrejä, niin, niin kuin murrekatyyrejä. Niin, ja ihmisiä, jotka tekee duuninsa siinä niin kuin paineen alla. Mut sit Rokka on taas semmoinen niin kuin... poikkeusyksilö, jolla on vielä sitten semmoinen omituinen sidekick, joka on se, mikä se oli, Susi. Joo. Mä mietin sitä, että niin kuin, miksi tähän on tehty tämmöistä hahmotieksi. Mä ehkä, onhan siinä semmoinen joku, se, että yksi suomalainen, miten se meni, siinä sanottiinkin, se yksi suomalainen vastaa 10 ryssää, ja entä sitten, kun tulee se yhdestä ohjeesta.
Suomen sotilas vastaa 10 ryssää. Mutta mitäs sitten tehdään, kun tulee se 11? Mutta siis Rokka on vähän siis ehkä semmoinen niin kuin... Siinä voisi nähdä paljon tämmöisiä. Se on se, joka pääsee kotiin. Ja sen hahmosta kerrotaan eniten oikeastaan. Että sillä on, mä en muista, Paula Vesala esittää tosi hyvä roolityö. Aivan älyttömän hyvä mun mielestä. Että musta on tosi pienillä eleillä. Se oli mun mielestä kyllä kaunisti katsottava se näytteleminen. Ja että niin kuin millä tavalla, kun silloin kun toi kirja on tullut ja ne ekat leffat on tullut, niin sehän on ollut semmoista, että vähän niin kuin parsitaan kasaan sitä niin kuin traumaa jotenkin. Että käydään läpi se, niin kuin, mitä on tapahtunut, mutta samalla sinne luodaan jotain semmoista niin kuin ehkä pientä semmoista niin kuin myyttisyyttä siitä. Ja sama juttu se nuori upseeri, joka menee naimisiin ja sitten päättää palata rintamalle, vaikka voisi jäädä Helsinkiin ja sitten kuolee sinne rintamalle. Siinä tietää, miten siinä käy. Niin, aina hyvin, aina hyvin. Mutta joo, siis et se, mun mielestä siinä on tosi paljon tommosia mielenkiintoisia tasoja just sen takia, että se on tapahtunut. Ja samalla tavalla siis mun mielestä Rambo, Rambo taas esiin. Rambo on tapahtunut. Rambo, koska Rambo on oikeasti tapahtunut. Mutta kun Rambokin on vaan siis semmoinen niin kuin yritys uudelleen rakentaa jotain historiaa ja sillä niin kuin tuoda siihen semmoisia ikään kuin redeeming features sillä tavalla, joka niin kuin tämmöiset suuret narratiivit ja tarinat voi tuoda. Niin, Rambos mun mielestä on kyse myöskin siitä, että siinä on jälleen kerran se, että käydään niin kuin, se koko elokuva on itse asiassa mun mielestä traumaa siitä, että Vietnamin sota hävittiin. Mm. Et sitten täytyy olla yksi tämmöinen tyyppi, joka menee sinne voittamaan ja voittaa sen. Niin, voittaa sen, mikä jäi kesken. Kyllä. Yeah. Sir, do we get to win this time? This time it's up to you. No eihän siis, ei Rambon tekijät ole varmaan ollut ollenkaan sitä mieltä, että he niin kuin haluaa tässä käsitellä varsinaisesti Vietnamin sotaa, vaan hän halusi tehdä elokuvan, jos niin kuin on lihaksia ja niin. ammutaan vinosilmiä. Niin suurin piirtein. Mutta mun mielestä, no ensinnäkin niin, silleen kun mä oon sen käsittänyt, on, että tähän uuteen tuntemattomaan, en pysty sanomaan ensimmäisen käden tietoa, mutta näin olen kuullut, että uuteen tuntemattomaan on lisätty nimenomaan tätä kotirintamaa. Mm. Että niissä vanhoissa ei ole käsitelty sitä oikeastaan ollenkaan. No. Ja mun mielestä se, jos näin on, niin se on hyvä, että se on lisätty sinne, koska se toi siihen. Jos mä olisin joutunut katsomaan pelkästään niitä ukkoja siellä korsus 3 tuntia, niin ei olisi tullut mitään. Joo. Et se on ollut niinku yksi asia. Sitten toinen asia on ollut, että sitä ilmeisesti ennakoitiin. Mä en, niin kuin sanottu, mä en tiedä, mitä Rokalle tapahtuu kirjassa. Mä en tiedä, mitä tapahtuu vanhassa, mutta se oli ollut ilmeisesti semmoinen spekuloinnin kohde, että mitä Rokalle tapahtuu nyt tässä uudessa elokuvassa. Mun mielestäni, jos ei ne olisi lahdannut niitä hahmoja, siihen tahtiin, kuin sodassa nyt oikeasti tapahtuu, niin jos Rokka olisi kuollut siinä lopussa, se olisi tehty muuten samalla tavalla, mutta ei olisi näytetty sitä, että Rokka tulee kotiin. Mm. Niin sitten se olisi ollut mun mielestä ehkä vähän semmoinen antikliimaksi siinä mielessä, että joo, Rokka olisi kuollut pelastaessaan ystävänsä ja niin edespäin, mutta se tapa, miltä vaan se olisi sitten siinä tehty, että se vaan jätetään katsomaan johonkin taivaisiin, niin se olisi ollut jotenkin vähän mun mielestä ehkä pienoinen letdown. Olisi se. Mutta et ei mulla olisi ollut muuten sen suhteen kauheasti mitään ongelmia, että Rokka olisi kuollut, koska noi kaikki tyypit kuoli. Ja se muutenkin enteli, siis siinä mun mielestä annettiin vähän semmoinen red herring-tyyppinen juttu siinä alussa, koska se kohta, missä Rokka saa siipensä, niin se näytetään heti ensimmäiseksi koko elokuvassa. Ja ne on usein elokuvissa semmoisia, että näytetään tavallaan, että joku tyyppi kuolee ja sitten mitä tapahtui tätä ennen. Mm. Et siinä varmaan yritettiin kovasti niin kuin viedä sitä siihen suuntaan, että nyt me nähdään tämän merkittävimmän hahmon kuolema. Kyllä. Ja sitten
mitä tapahtui vuosina tätä ennen. Mm. Ja sitten kun sitä ei tehty, niin mulla tuli siitä lähinnä semmoinen niin kuin elokuvallinen, niin kuin, taas vähän semmoinen niin kuin postmoderni tyyppinen ajattelu, että me annetaan katsojen ymmärtää tai viitataan jotenkin tähän suuntaan, ja sitten sitä ei tapahdukaan. Mm. Että sitten loppujen lopuksi se onkin ainoa, joka selviää. Niin se oli mun mielestä vähän semmoinen, mulla tuli siitäkin semmoinen olo, että tämä on semmoinen gimmick, joka on nähty jo vuosikymmeniä elokuvissa. Niin. Ja ei sekään mua niinku ihan hirveästi silleen säväyttänyt. Mutta niin kuin sanottu, niin mun täytyy antaa ihan hirveät propsit Eero Aholle, koska ensinnäkin sillä murteella, koska Rokkahan, siis, no joo, Tuntematon sotilas, nyt mä huomasin tätä kautta, että kuinka valtava osa meidän kansallisista sanonnoistamme on syntynyt Tuntemattoman sotilaan kautta. Siellä on niinku ihan järjetön määrä just tätä, tulee hakemaan niinku leipäs päälle voita, yksi suomalainen vastaa 10 ryssää, mä olen affena. Mm. Niin kuin kaikki tämmöisiä, mitä on kuullut vuosien varrella, niin kuin ihan järjetön määrä niitä tämmöisiä niin kuin most quotable Finnish movie-tyyppinen osasto. Niin siinä mielessä niin kuin Rokankin hahmosta on tullut, koska vaikka mä oon nähnyt niitä elokuvia, niin mä oon kuullut noita juttuja, mä oon kuullut niitä noilla murteilla väännettävänä, niin siitä on tullut vähän sellainen hupainen hahmo. Mm. Ja ilmeisesti mun käsittääkseni näissä vanhemmissa elokuvissa se on myöskin ehkä vähän enemmän semmoinen veijari, suomalainen veijari-tyyppi. Joo. Koska tässä sitten taas niin kun Rokka ei mun mielestä ollut mikään veijari. Siis häneltä tuli kyllä tuommoista murreläppää niin sanotusti kovastikin. Mutta mun mielestä Ahon roolityö viittasi enemmän siihen, että siellä taustalla on ennemminkin vaan hirveä määrä tuskaa ja semmoista tarvetta yrittää piilottaa se ja käsitys siitä, että tämä on todennäköisesti se asia, mikä vie hänet hautaan, mutta tämä on se asia, missä hän on tosi hyvä. Niin. Ja kun hän ei kuitenkaan ollut semmoinen perinteinen, siis siinä mielessä hän ei ole Rambo. Rambollahan ei ole mitään hävittävää. Mm. Rambohan on semmoinen, että hän menee niin kuin ylävartalo paljana kohti konetulitusta, koska ei hänellä ole mitään. Hän on ainoastaan kone. Why they pick you? Because you like to fight? I'm expendable. Expendable? What mean expendable? It's like someone invites you to a party and if you don't show up, it doesn't really matter. Ja Rokka ei ole kone, siis ei, hän on ihminen, jolla on elämä, jota hän ei haluaisi niin, menettää. Niinpä. Joo, ja siis siinä oli jotain kyllä tosi kauniita kohtia. Just silloin se ensimmäinen kerta, kun Rokka palaa kotiin. Ja sitten mä en muista tämän Rokan vaimon nimeä siinä leffossa. Mutta kuitenkin niin kuin Paolo Vesala sanoi, että no, puut pitäisi hakkea ja joku maito pitäisi kirnuta, siis jotain tämmöistä, että siinä on niin kuin tietyllä tällaisia niin kuin lakoja. Hevonen kengittää. Niin, hevonen kengittää, joo, just se. Niin, siinä on tiettyä semmoista, niin kuin, että se ei ole semmoinen, vaan niin. Tosi semmoinen jotenkin matter of factly, että ne oli ehkä kaksi semmoista hahmoa, jotka myös niin kuin sopii tosi hyvin yhteen. Että niissä molemmissa oli semmoista niin kuin tarpeeksi karismaa ja tuommoista tietynlaista, niin kuin, että tämä nyt pitää vaan tehdä tämä asia. Ja näin se on. Ja sitten muutamia semmoisia herkkiä hetkiä niin kuin jossakin siellä saunassa. Ja sitten on vähän itkoa. Ja mun mielestä se oli tasapainoinen se kokonaisuus, niin kahden hahmon välillä.